Joo, se tapahtui kahdessa eri vaiheessa, että mun piti itse päättää, haluanko mä ajan kilpaa, ja luonnollisesti McLarenin talli halusi vastauksen. Niiden pitää kanssa päättää, mitä ne tekee. Ottaako ne toisen kuskin, vai Mika, haluatko tulla ajaa takaisin heille kilpaa? Niin mun piti ensin selvittää se kaikista tärkein juttu omassa päässä, haluanko mä ajaa kilpaa. Mä olin Australiassa, sairaalassa. Mut lennätettiin sitten Lontooseen, mä olin siellä yksityissairaalassa, siellä teki sitä saakutin samaa testiä sitten taas. Ihan järkyttävää ja koko ajan niin valkeni enemmän ja enemmän sitä, se todellisuus, että Jumalan kautta katto peiliin, niin oli ihan luuranko. Ei kuulu hyvin. Oli tottunut siihen, että kuulet hyvin, tiedätkö? Keskustelet ihmisen kanssa, että okei, hyvin kuuluu. Nyt sä niinku, et sä kuulukaan hyvin. Saakutti, mitäs nyt tapahtuu elämässä? Ei toinen silmät toiminut, tiedätkö, että nukkumaan meni, joutui melkein teippaa silmän kiinni. Ei pystynyt puhua selvästi, kun söperteli jotakin, vaan ei toiminut naama kunnolla. Tuli se hetki sitten, että hei Mika, että sun pitää päättää, haluatko sä kilpaa. Vaikka ei pärssä toimi kunnolla, eikä silmä toimi kunnolla, eikä kuule hyvin. Ja kallo on ollut halki. Ihan mukavia tämmöisiä päivän päätöksiä oli. Ja Englannista sitten saavuin Monacoon. Muistan ihan selvästi. Laskeuduin sinne Monacoon vaan Cannesiin ja siitä sitten vedin ajoin eka kertaa autoa siinä sitten. Sen jälkeen ajoin autolla Monacoon ja menin talliin, siitä menin himaan ja istuin terassina ja mietin, että ei jumakauta, että ei tää nyt ihan kaikki hyvin kyllä. Ja niin kuin totta on, että ei ulkomaailma ei oikeastaan tiedä mitä tapahtuu. Tai mikä on homman meininki siinä. Mutta kyllä ei ollut helppo nakkia. Ja sitten alkoi painostus tietysti, että mikä sun on päätettävä. Ja talli haluaa tiedon. No, että okei, että kyllä mä haluan testaa. Kyllä mä haluan mennä ajamaan. Että en mä jää tähän terassille, kun nyt istun Monacoon. Ja kun näin pitkälle on päässyt urallani aikana, mä oon huipputallissa, mä laskelmoin kaikki, mitä mun elämässä on tapahtunut. Mä oon 6-vuotiaasta ajanut kilpaa ja nyt mä oon 24-25-vuotias. No ehkä 25 about. Et en mä nyt tähän sitä peliä jätä, että mä oon hengissä ja mä tiedän, että mä tuun paranemaan. Ja niin kuin mä sanoin, niin se henkinen voima oli se kaikista suurin voima, mikä vei mut eteenpäin. Et jos mä olisin yksin makannut kuule se Australian sairaalassa, niin mä olisin mielisairaalassa. Mä olisin tullut hulluksi. Mä pörkölö, että kyllä mä tuun näyttämään. Että mä ilmoitin, että nyt paanalle. Mä oon valmis testeihin, että mennään vaan. Ja taas testeihin, kun menin Paul Ricardille Ranskan radalle, niin talli oli standby, ne oli valmiina auto viimeisen päälle. Ja taas tuli mieleen kaikki, että vitsi, kun tää talli on hyvä. McLarenin talli, kaikki on viimeisen päälle, tiedätkö? No minä kyllä nyt näytin ihan kauhealta tietysti, kun oli puolet hiuksista ajettu, oliko mohikaani kato päässä ja naama roikku vähän toiselta puolelta ja talli vähän tsiikasi, että ei jumakauta, tuleekohan tästä yhtään mitään. Eikö sinne autoon vaan kato materiaalit, haalarit päälle, kypärät autoon istumaan, vyöt tiukalle ja penkki oli tietysti vähän väliä, kun oli laihtunut niin paljon. Et ei muuta kuin moottori käyntiin ja varikolle hiljaa ja kokeili ohjausta, mutta ei kyllä, tää on mahtavaa. Tiedätkö, kaikki oli viimeisen päälle. Tämä on tiedätkö, niin tehty mulle ja mä nautin sit joka kierroksesta ja ajoin kovempaa ja kovempaa koko ajan. Mä ajattelin, pörkkölö, nyt näytetään, sori kun mä kiroilen, mutta mä ajattelin, nyt näytetään, nyt vedetään kuule täysillä. Ja se testipäivä kun oli ohitte, niin talli näytti peukkuja.
hyvät tulokset. Mä lähdin ajaa himaa sit Monacoon ja mä olin, että kyllä tää on mun juttu. Kyllä tää homma lähtee tästä käyntiin. Sitten alkoi se kuntoutusohjelma ja se ei ollutkaan sit helppo homma, koska toi ei pystynyt juoksemaan pitkään aikaa. Kun kävi lenkillä joku pari kilsaa, niin tuli hirveä päänsärky. Ja lääkärit sanoivat, että se on ihan normaali, että sä treenaa liikaa vielä. Ja mutta voi hitsi, että miten sitä se rupeat treenaamaan itseäsi kuntoon, tiedät sä. No sit punteella vähän ja niskalihaksia mutta ei saanut sitä peruskuntoa, sitä cardio ei saanut kehitettyä, ei pystynyt juoksemaan tai saanut juosta. Mutta siitä se hitaasti lähti sitten asiat rullaa eteenpäin.